Niin, nyt taas minisarja osa 3. Niin, ja pelataan tällä kertaa Kirkin kanssa. Tuossa. No, me sit täällä. Tule. Ping. Let's go. Let's go. Mitäs tykkäät mun kirsikka viitosta? Joo, on ihan hemmetin hieno. Nyt. Joo. Tilatkaahan se kanava ja pistäkää kello päälle, niin ette missä näitä, kun ruvetaan tykittämään Kirkinkaan videoita vähän se. Kaikki tietää, ei ehkä kaikki tiedä, mutta joo. Onko se muuten mitään beissiä siellä, että onko se mitään starter beissi, missä on jo beissi, koska ekaa kertaa. No, kyllä se kohta näet. Ok. Saanko mä sain ihan vahingossa skidistä tämmösen laamapäisen itkevän barbari. Tää on niinku... Niin, ja tykätkäähän hei videosta, jos oli teidän mielestä kiinnostava ja haluatte lisää näitä. Tai siis näitähän tulee lisää vaikka. Tulee lisää joka tapauksessa, mutta se on oikein jättää. Niin, se ei vaadi teiltä mitään muuta kuin yhden painalluksen. Ja minulle se tietää aika paljon rahaa, siis sitten kun mä rupean tubettaa kunnolla. Joo, sulla on ehkä starter base täynnä. Joo. Joo, puuta on ainakin. Se on ainakin. Ei no problemos. Hyvin näyttää sitä puutakin olevan. Joo. Siis jokaisen. Rautaa. Sulle pitää tehdä sänky muuten nopsaa. Ootapas. Joo. Mä teen sulle sängyn. Moi. Ei kun nukutaan vierekkäin. En mä vielä. Kattoo vähän nättiä. Ruokaakin on. Joo. On. Ei men... Tuo varmaan joku on farmi. Siis ei oo vielä farmia mennä nyt tehdä. Se olisi sitten seuraavaksi niinku homman nimi. Tännehän mä se aattelin, että mä teen farmi. Mä käyn hakea soitoja. Mä käyn nopea maineessa, että me saadaan sullekin vähän rautaa. Ja mulla nimittäin menee ihan just akserikki. Niin. Oho, nyt mä tein vahingossa craftin tapa. Ehkä... Noin, nyt kukaan ei enää tiedä, missä se craftin tapa on. Mä autosin sen maan alle. Hei, tästä on muuten hakattu joku blok. Ei no! Mä tekin just yli ton spiderin, mitä spideri jää. Näihin vois tehdä kyllä portaat, eiks aina kävellä näitä alas tälle hitaasti. Joo, mulla ei enää ruokaa oo, mutta eiköhän me käydään hakemassa. Joo, mä missä on muuten ne mainit? Vois käydä vähän kattelemaan. Joo, tässä lähellä. Joo, tossa näkyy. Tuossa näkyy. Joo, mä tutkiskelen pikkas tätä. Joo, kävelet vaan ne alas, niin pääset suoraan mun luo. Sitten siinä tulee semmonen kaivos, luola. Mä oon täällä luolassa. Joo. Okei, 2 zombia jahtaa mua. Joo. Pitäähän tässä vähän ruokaa käydä hakee. Joo, sä voisit hommata meille ruokaa, koska... Joo. Hetkinen, pistikö mä jostain syystä... Ihan sama, nyt siinä on kaksoistu. Tiedätkö mikä on hyvä tapa? Helppoja liikkeitä. Tai en mä tiedä helppoja. Riippuu
katsosta. Muistakaa, että jos likeette, niin muistakaa smashata sitä like. Okei, mulla meni hakkurikki. Joo, itse teen maailman isoita virhettä, koska mä just näin sun maat ja lähdin painamaan jotain muuta. Oi! Niin, koska mulla ei varsinkaan ole tällä hetkellä mitään niinku millä vaikka puolustautua näille. Joo, nyt pitää kyllä digittori oppia. Oho, tuli vähän pelattua javaa, niin nyt on. Mutta no ei oo tuu pelattua javaa missään välissä. Eikä ikinä. Laitetaan tosta toi soihtu. Vai juoksin täällä. Joo, enköhän mä tuu ylös. Mulla on 2 rautaa ja sillä on 1 rauta. Teen itselleni nopeet. Älä käytä sitä rautaa, koska... Joo, mä etsin käy hakee myöskin vähän rautaa. Kyllähän nyt sen verran sieltä löytyy siellä ilman armorit, että sitten tuli rautaa saa. Oli kyllä tuuri silloin, kun toi löytyi. Mulla on 2 rautaa, niin mä käyn hommaa, koska mä tiedän, missä tuolla on rautaa. Aika paljon itse asiassa. Joo, mä teen tästä tämmöstä kolmannekin koulussa. Mainospaikkaa puolaa, kivempi kävellä. Small things make big difference. Näinhän se menee. Haluatko soihtua? Haluatko soihtua? Koko. Sä saat tässä vaan, ota, niitekö, näytössähän on semmonen, että kun mulla ei oo HDR päällä, niin mä näen huolia. Se on vähän niinku huola X-rays, mä en tarvii yhtään sun. Mä en kyllä ihan pyllystä kävellä. Mut sitten jos portaat hommas, niin joutuis hakkaamaan uusiksi nää reitit. Koska... Timantteja. Mä näin timantteja ennen kuin mulla olisi rauta tulee. Itse asiassa hyvä, että näit, niin kerppa vaan missä se on. Sitten kun mä... Siis se on ihan tässä vieressä. Mä tein tähän tämmösen pieni kivipivari, koska mä menen samalla hakemaan vähän rautaa. Tässä katossa niitä ei ole aika paljon. Joku zombie moitse. Muuten hidasta. Hakata tällä kivellä deepseittiä. Vesipukätti olisi ihan jees, niin metsi pystyisi hämmään viettämään. Small things makes big difference. Täällä oli arvotavarat. Tuonne arvotavarat. Sä varmaan huomasitte missä arvotavarat ja missä mitäkin. Joo. Mun pitää kohta ruveta, sitten kun farmi pitää rakentaa ennen kuin mä rupean mitään systeemeitä, tiedätkö, silleen, että... Nyt on 10 rautaa. Puuttuu enää... Mitäs siitä puuttuu siitä vasteesta? Mä muistan, olisiko se ollut 26. No, joka tapauksessa puuttuu 26 rautaa. Onks tässä rauta? Onks toi rauta? Ei toi ollut rauta. Hei, missä se timantti oli? Timantti oli aika lähellä. Timantti on niinku... Tuolla on tommonen kivipivari, mikä suuntaa suoraan siihen timantille. Häh, missä? Mä en näe. Siis tuolla alempana. No, voi ju. Tuolla. Aa. Nyt puuttuu enää... Mikä 24 rautaa. Sitten on niinku... Good. Hyvä. Tuossa se on. Mut arvaappa yksi pikkujuttu. No. Siinä oli vaan yksi. Joo, mutta kato kun mä hakkaan vähän blokkeja. Joo, siis se on niinku... Vähän simppeli pois. Oho, vitsi, mä otin hittiä tästä. No, nyt pitää vähän tsempata. Kivipilari johtaa suoraan. Vois ehkä
vuosi. Niin, se on noin korkealla. No mä hakeen raudat eka. Joo. Koska rautakin on hyvä. Tällä mä tarvin vaan joku 14. Joo, no mulla on 3. Ja tänne sä tajusit tulla. Joo, Hyvä. Sä kävit täällä siis. joo, mä kävin hakkaa sieltä päältä raudat. Ja kun mä en niinku edes tarvin näitä soihtimia niin palvejoita. Joo, mutta kannattaa valaista Vaan sen kaikki. verran, Kannattaa silti valaista kaikki paikat ihan sillä vaan, että ei voi spavnaa mobeja. niin, ettei tänne spawnaisi näin paljon mobeja. Niin taas hyvä. No ensimmäinen rautahakku on ollut ensimmäinen 5 minuuttia. Ihan jees. Rautakuokka olisi aika meemi. Jes, timantti. Nyt on bukettikin, ai että nyt on kunnon setit. Akku ja buketti, ei sitä muuta tarvii. Joo, mä tuon sulle tän, mä tuon Baselle tän timantin, koska joo. Joo. Kerrot vaan mihin kohtaan, mutta se farmi tulee meitsi hoitoon. No siis, tää on periaatteessa meidän yhteinen maailma, niin ihan niinku vapaat kädet. Ok. Meitsi hoitoon. Hei, tässä on muuten spawneri. Tässä on luuranko spawneri heti tässä alussa. Ok. Nyt tulee kuten iso farmi. Isompi on parempi. Mä otan kaikki seitit ja kaikki tästä talteen. Jopa otetaan toi chestikin vielä nyt. Lähdetään ylöspäin. Up we go. Äkkiä. Mä meinaan kuolla. Mulla ei ruokaakaan. No niin. Toi olisi kattanut äsken varautua tohon ruoalla. Joo, no mulla on timantti, 3 rautaa, 3 kultaa. Ei nyt. Joo. Porkkana. Aika huono juttu. Farmi ei kesken. Tarvitaan 3 perunaa. Otan vaan, että mitä kaikkia sulla tällä on. Punajuurta mä en yhä kasvata. Nyt sulla on ainakin tää tämmönen minifarmi. Jäi vähän kesken. Oliks mulla tässäkin farmi? Oliks mulla tässäkin farmi, joku farmi? Ei ollut hyvä. No niin, tapetaan tää. Joo, pitää tehdä uskuomaa. Joo, mulla on nyt sulle 3 rautaa. Koko. Metsä saa miekon. Hetkinen, olisiko mun raudat osu? Hommaat sä muuten miekan? Mulla ei edes vieläkään ole miekkaa, koska en mä tarvi sitä mihinkään. Kokonaan mä käsitän. Sitten mä hankin vaan armori. Joo, hankin armori. Mä voin... No niin, raudat on tuolla sulamassa. Joo. Onkohan pro tip? En mä nyt tarvi. Etsi näyttää pro tip. Voit aina blast furnase. Tehdään nyt tästä ruoka-arkustakin ihan jättiläinen. Joo, se on pikku farmit. Noin. Nyt on 10, vois tehdä chest plate. Ja sit, let's go mining.
seuraavan päivän joku maa, niin monta. Hei, kiveä. Mä tarviin ihan peruskiveä nyt. Kirki, hommaa mulle peruskiveä. Ok. Siis peruskiveä vai niinku kiveä? No siis kiveä, hommat vaan kiveä. Ok. No mä itekin hommaa hetkeksi kiveä, koska me tarvitaan vähän Joo, no kiveä. tiedätkö mitä? Tällä hetkellä asia on niin, että jos teet ne portaat, niin ne on ihan good. Koska nyt mä otin tästä 3 blokkia. Nyt tänne mahtuu portaat. Hei, meillä on tuolla arkussa 50 porrasta. Joo. Mutta mitä, onks meillä mitään? No, se ei meillä mitään ollut noissa. Nyt tulee kivikuljetus. Miten toi kärpänen häirittää mua koko ajan? Ottaa kiveä. Ota vittu väärä. Irvissä. Tosta. Koira, siirry koira. Ja miten tän koiran saa pois tältä nurkasta? Tuppa tänne. Onko koirakin ollut mukana päivästä yksi niin kuin kaikki siellä sulkivalpelaajoilla? Mulla pitää varmaan tehdä kohta toinen kerros tähän meidän kämppään. Nyt on kovaa. Nyt on aika on tilavat portaat aika. Koetaanko riskiä MLG tätä? Reeton vettä alla. Hei, mitä? Meillä on Ender! Ai niin, tänne mahtuu se Ender. Mikä se on? Chesti. Ei Vai ku... Enderman. Enderman. Se pääsee tänne sisälle. Se tuli äsken spawnattu tähän mun eteen. Ai vitsi, se tappaa mua tällä. Aika kova. Voi perse, me kuollaan jollekin. Mitä? Siis sä tiedät mikä on ruunet portaali? Joo. Jotkin varmaan tietää. No, mitä tää tekee maan alla? Maan alla. Joo. Mitä se tekee tuolla? Niinku se on ihan oikeesti täällä niinku tää sun maineissa. Toisaalta ihan toisella puolella, mutta silti maan alla. Niinku mitä teet siellä? Onko tuo timantteja? Ei oo. Rautaa vaan. Meillä on nyt ihan pari uunia täällä sitten. Ok. Niin joo, mä en oo muistanut vieläkään tuoda sulle niitä. Ei se haittaa, mä tein. Ja Ja sit timantteja. Let's go. siis mä Se timantteja. kuolin sille oikeesti äsken. Oi joku liitu. Yksi timantti vaan. No voi kaukaa. No, parempi kuin ei mitään. 2 timanttia. Käydäänkö kylässä? Onks tää joku kylä lähellä? On. Ok. Käydäänkö huomenna kylässä? Ois. Ite nappasin täältä vähän rautaa. Yksi timantti, eka timantti. Hei, meidän pitää rakentaa tähän vielä yläkerpa. Ok. Tai sitten rakennetaan semmonen chestitalo, tiedätkö?
missä on kaikki, niinku, kaikki tarvikkeet. Tai sitten... Niin. Ok. Ihan kuuda idea. Lisää timanttia. Hei, noita. Joo, arvaa mitä. Lisää timanttia. Yes, sir. Tällä hetkellä just tässä 3. Periaatteessa voisi lähteä kohta Netheriin. Kuitenkin tarvikkeet Timupikin hakkaamiseen. Ei me nyt minkään Netheriin vielä lähetä. Vitsi, mä voitin liikaa omaa parkouria. Ei jumakalta. 3 HP. Perus. Jos vähän valottaa tätä. Täällä alla on nimittäin aika paljon mobeja. Uskon. Weeper. Oh man. Ei. Mitä? Joo, mun peli just pukasi. Timantteja. Okei, nyt on ihan huutuuri. Joo, mä hommaan meille hiiltä. Ota timanttimme. Ota. Siellä Arkus on 1. Joo. Mulla on 4. Joo. Ei me nyt tarvita niitä timantteja mihinkään, niin ei me nyt käytetä niitä ainakaan en mä sanoisi. Ei tarvita. Löytyy vaan. Tästä jos jossain kohtaa kävis hakemaan ne rautafullit, niin se on jees. Onko sulla rautafullit? Tossa. Tai saisit sen Rion rautafullit? Joo, tossa on ne. Vähän lisää rautaa. Rautafullit, niin mä tarvii enää 9. Voi vitsi, kun 9 rautaa. Meillä on 3 autoa vissiin rautaa. Arkus ehkä. Jos et ole ottanut niitä vielä. Ainakin sä otit ne heti. Palaa pois nyt. Siis multahan puuttuu enää vaan toi kypärä ja kiinkuit. Itse ties ihan hyvää progressia. Nyt on se zombi. Ei. Go. Ei. Okei, 2 creeper. Voi HP. Ei oo ruokaa. Niin. Voi HP. Ei oo ruokaa. Joo, kyllä se riittää. Mulla on vaan puoli HP. Joo. Itelläkin ihan jäätävän vähän se. Joo. Hyvin lähtee tää käynti. Mäkin kuolin. Mä kuolin, koska mä en pääse tuolta ylös. Voi vittu. Joo, ensimmäinen. Te kyllä näette, kuinka kusas mä olin, kun mä en pääse tuolta mitenkään ylös noin huonoilla HP:lla. Joo, nyt tosta pikkuista. Joo. Jätetään se panssari päälle. Hilpi tohon. Hakataan hakulla teeppaa kakaksi. Kuole. Kiitos. Nyt on ihan jees määrä kamaa tuli. En mukaan. Ei puutu enää hirveesti. Hoppee. Ja nyt etsitään ne mun loput kamat. Happee. Ja sitten menoks mene sinne ja sitten uiskentele ja polski ja mene ihan missä haluat. Ei, siis meniks mun... Hei. Tää nyt ei käy mulle. Missä se... Mä tein äsken juuri.
Tää lopettu ihan just kun... Oho. Seuraavan jakson. Seuraavaan jaksoon. Bye. Tai lopetetaan niihin kuuluisiin tunnelmiin, eli kotiin. Kotiin. Ei se näe, jos pikkasen puidaan tosta. Et sä nähnyt mitään. Ei tuu videoa. No todistet. Joo. Eli yhdennetään omat ja sitten tolleen. Ja vaikka yksi hiili, niin se menee tonne. No niin, se olisi. Kuule seuraavan jaksoon. Tähän päättyy tää. Joo. Bye.